Yottolun de Ewoks. Nya de Gujinichikain and Ahota. Tan ya de Gujinichikain in Asa Titan or a shit one than it is a quatazaki chisum hair. No, no, what get you what sound it you like, General Attendance, or so you are. I get you. Well, those get Ewoks ne Ewoks sire, send out target on New York. Now I get you on prostate cancer, and I go on that Ewoks did not think. Well, got the down that you so what has no hook again, the 2 years or the chat because in the I don't know how to do it. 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 1998 Shikahawi. I don't know how to do it. I don't know how to do it. I don't know how to do it. I don't Onani take any, take it not net, I can't, you walk ne. Then ya go yo ta. Then you want clothing, you cannot talk and work and Ewoks taking the on your than ask as you shall say it as. Rone, Robert, Rumwayat. Why could you look in the chan, looking for that sign you had a yon, Rotman Saga, and then you can Ewoks. Likstan hawa hua haloli. Wahani luji ya ko liohta ki waksaye nao. Ona asani wahani take rodakto de na harung heke. Toa jaata toni saate kun johsaraake jinahe. Ja kwaste kun hiyo ne tonu shika hawi. Wakatala shiri la detents. Wahatsanri iwaks. Kishahun taake ne nuniyo kiante. Wagen waktani skik shahuntake. Wageni watsani, yo snoreji, uhandi guenya hake ne runtechantstana, ke roli. Nene kuahlora haa on ja wahatkan se kikarastu. Uhalo naute kik toitova. Sukki saha esosain kuatkase, on ova on krooli, aktina kuagenu niogene iwaks. Kaayo oni na isa ta ke han guchi sanakere kutin atstana kanata jini sanakere jini kaliyo sa thai ta khene I waksaya tanu oni jagin ta inta kwa ta jina ke lu detens tan de hungi tasne no aliwa thulunes na isa ya ta ke millions kaayo ne I wane cha ta kun sales tanu I get kun es kun dia ta tsone sao onek jina de kyuti yo te ne ka kunjini wan jerunke no na Onko te hiaru ne saus, onko ti nyaka ne. Soks nata kongo te hiaru ne te runge. Soa kiera ne tikan I waksion waatun, tan tonwale ni chakta kuekun. Sa chino hiahta kunsu niang kune ne saus, na ne I waksion waatun. Soa kiera ne I waks, ja kwa sochi tataka ni kun haara. Runte ne te jako liohtaa. Soa kiera ne onnekin ne I waks tonwale ni akte ne te runge niang haawe. Nenene tane kuansa kunyang kunne so gele na iwax to kra ni wali wa kutu ni kun har ya te ya kulyo ta ya hi iwax te ka so gele na saus gute hiaru gute nyaka ne ona iwax shin wa to nenene ya kulyo ta iwax wa ge ase te tomare ni tane ate te yo hurunka aku kun akte ne je runken nya te ka ni kun har Now you are going to do the Hunjohun, you'd cut and I cheat cans again. And the what legends hat is what because of your snore. To another Tacatnigun Halle, not a cat at Cayeri, and slowly in a ratagent. Sanero de Sanino snore at a heart as did you the Harung and the Ewoks.
Tony aha, gigata in gatara stanu, gigatano, singone garastu, yato gunya hona no lagana quatitans. Ohalu, tata daga, the what holy giga garasta, geno in guaguataqua. The quality, the sumulio, like snorio, as um hacks. Ogadelian, tare, genotax at the hot nicum hale. Nexinora ditchens, latum, ya, nexogilian guacasta. Ah, only get what jahiaxera. What got to get your knotic to get nicum hale. Ja kuatekun hiio. Tänä he niin erotus on vettä. Vaikka te liian tälle jäähtävä kiitun kohdus. Vaikka te liian tälle nähdä kakulut, nähdä nähdä takaa niin kuin herää. Neksi ikik niiva, vaati tsaali, tänä sotsi te kuvaan. Ne vaikka laako ne, nek nähdä ne tahko ne iivaks. Tän on, vaikka ne tahko uukiakin näkisin jähtäneekin, kehun ruokunnuue. Tänu katala siste ja tota ne iivaks tahti jo kelunnu nakte nuue. Liks taases mun tuoleci ranis kääkes. Sokten ne kohdolan haa on rätiten se hotkes ahsana kaajante. Ohro liici rauhan halahkua no nii oja ne iivaks. Ahsani kun kehna ha tiile. Rätiten se vahalle tauta teijut. Nekse ne liks taakin saate sotkua takon. Nekse ne saa vahrun haksane. Så kita geli huolikin agoran kohdolan haun, nää on sahutkansi. Sukki uja sahutkansi olen loran haun. Ja kiintäin takkuan jää haale, tämän ahsani kuhun ne tahkuun, sillä hän haa lahkua, vaan hutkansi on hata hänikä jäha. Ja kohta vaikea saakun, ketku ne johsala hän kohdkansi ne kenun taake. Neksi kinkään vaan kohdkansi, ja nuo tahto tuhdi tsaali. I vaakke tsaali. Tuki aika hakee jimtavan stakkoa. Vaakke tsaali, jota kun arvote uksa kähiä tuolla tässä nakoa teetänsä. Tuni hakee, vaakke heikä sukua on klooli. Ja sataat ja kiinni takkoa hati kuetalle, että tuumera on hutkassa nato takaa niin kuin hale. Kiuhtu tuo niota, niin kiuhtu niin vasta saati, kun jossa laakit sika hakee niin avaan. Teti juttulta, niin teti jo tehdä, niin hautani ja satkansa. Ne sai jälleen saa tehdä, niin ne ei saa heimu. Takaisin niin kuin siikä ne sanoo tuohon naakansuut ne aiheutti jatkansa. Kaliis niitä ne näkee saanissa. Tuon jolla on niinkään kuitenkin saa takia niin kuin raakaan niin ne saa kaiken kuitenkaan. Kuinka nähe on naakaan kyllä tietysti täällä on vaha klooli. Nato kiukan huolunakka luhusta. Sukki jatkoke niin kuin hänen taan Naton raantun. Vaan kyllä haa kiinni. On halunnut mun taankin se kanssa kuitenkaan. Niin kai vaan kuitenkaan ne hakkaa luhtaa, kun on kuitenkin jahuntakaan se. Ne kikkikö ne tukia jakuisiin, kun annetaan leena. Kielä tietysti, tahaa tavoja tehdä. Se on kuva haluun, kun kuitenkin liian tälle nahoota. Vai kyllä nahoota. On haluun sakaa luhtaa, kun niivä ne iivaksi. Vai kyllä haa kiinni, kun ne annet sitten vaajalle. Mä haluun, kun taa on, kun kuva jää taalle ne. Vai kyllä katke. Mä haluun joo kalhaue. Vai kyllä niaua, haa kiinni. Nää tuonne se tahtoisi saanissa, kun nuo aika haavii tuon kotakossa. No niin kuin kerran, tunkeaan tänne ne iivaksi, kun on taakene, niin ei oikein takia, kun ne ikäisiin kotelun jahtaa. Nämä kiikä, te tässä katsoa kanssa. Ja kun te niin on siinä hotan, tänne ja kuaille, se on siinä liiossa, niin ne siinä haaviikin on vaktea. Tykkiä tuon onkin taallinen juttu, ja olet on jotain juttu, niin vasta-assasi, jos se lähtee tässä. On ne nuot, tekin tausentan, ja tämän jossa lähtee taas. On ne tekin, ole niin jossa lääke, sinä he. Tänne se joku jää tautta, että se on vaikea ne iivaksi. On nekin niin skannat, joka on tunnu. Ketko lakuat kanssa, lakuat teetjans. Okei, vaikka se on uudistakaan iikäs, ne kehtäli ukunga, se laani, tekin ihan tuntii tälle sellainen.